teoreettisempaa tulokulmaa ja sitten käytännönläheistä tulokulmaa vakavien rikosten sovitteluun. Nyt saadaan sitten vähän toisenlainen tulokulma, eli syyttäjän tulokulma. Leena Metsäpirkko, ole hyvä. Kiitoksia. Kiitos, kun kutsuttiin tänne puhumaan. Mä oon tosiaan valtakunnan syyttäjävirastosta, valtionsyyttäjä ja vastuualueeseen syyttäjälaitoksessa kuuluu sovitteluasiat, eli sovittelulain mukaiset sovitteluasiat tietysti tässä vaiheessa. Jos lähdetään liikkeelle nyt siitä, että vakavien rikosten jälkisovittelu on itse asiassa syyttäjille vielä tässä vaiheessa aika vieras asia, vaikka sitä on jo pilotoitu tämä jakso. Me silloin ihan alkuvaiheessa tätä hanketta käytiin joitakin keskusteluja syyttäjän roolista, mutta joka tapauksessa se on nyt jäänyt meille tämän pilottivaiheen aikana aika vieraaksi, ja se johtuu siitä, että kun se tapahtuu vasta sitten tuomion lainvoimaisuuden jälkeen pääsääntöisesti, niin siinä vaiheessahan syyttäjällä ei ole enää mitään kontaktia tähän juttuun. Eli syyttäjä on jo pannut kannet kiinni, juttu on jo pois hänen käsistä jossakin arkiston uumenissa, ja sitten tämä prosessi käynnistyy. Ja sen takia mä lähdenkin liikkeelle nyt, kun mä fokusoin siihen, että pitäisikö syyttäjällä nyt olla Suomessa samantyyppinen rooli tässä asiassa, niin kuin esimerkiksi just kuultiin, mikä Belgiassa on. Eli syyttäjällä on hyvin laaja vastuu informoinnista, erityisesti uhritaholle siitä, että tämmöinen menettely on olemassa, niin pitäisikö se olla Suomessakin sitten niin, ja mitkä on ehkä ne käytännön esteet, jos niin ei olisi. Ja sitten mä koitan vielä fokusoida, että mikä olisi sitten vielä se paras taho informoimaan, jos se ei ole sitten syyttäjä vaikka työnkulullisista syistä. Mutta lähdetään liikkeelle ihan sovittelulain mukaisesta sovittelusta. Sehän on syyttäjille hyvä käskassara, ollut jo vuosikaudet. Eli se on vakiintunut vaihtoehto rikosprosessille. Poliisin lisäksi myös syyttäjät ohjaa juttuja sovitteluun, näitä vähäisiä, näitä tavanomaisia, myös joitakin vakavimpia aina vuositasolla. Ja syyttäjät on myös aktiivisia sovittelumenettelyn käytännön järjestelyissä paikkakuntakohtaisesti. Eli se on hyvin tärkeä työkalu syyttäjille. Ja sitten kun sovittelu on onnistunut, niin kuin syyttäjän näkemyksen mukaan onnistunut, niin silloin ei tarvitse mennä ollenkaan siihen viralliseen rikosprosessiin. Sovittelu ei myöskään tämä, mihin on totuttu, vaikeuta eikä hidasta syyttäjien työskentelyä. Jotkut syyttäjät on sitä mieltä, että ehkä se vähän hidastaa, jos pitää sopimuksen täyttymistä odottaa, mutta siitä heitä koulutetaan, että don't worry, ei vähennetä resursseja, vaikka se hidastaisikin. No, syyttäjien käsityksen mukaan se sopii erityisen hyvin nuorten tekemisiin rikoksiin, koska siinä on myös tämmöinen pedagoginen elementti, että on ihan hyvä ottaa vastuuta jo nuorena teoistaan, osata pyytää anteeksi ja kohdata sillä tavalla realiteettia. Jos määrätään sakko nuorelle hänen tekemistä rikoksista, jonka vanhemmat maksaa, niin sehän ei ole pedagogisesti järkevä asia. Ja tavoitteena tällä hetkellä todella on se, että tätä sovittelulain mukaista sovittelua ainakin vielä huomattavasti lisättäisiin. Eli erityisesti nuorten rikoksissa se on hirveän hyvä menettely meidän havaintojen mukaan. Sen takia, koska siitä tehdyt tulokset tutkimuksissa on erittäin hyvät. Eli ihan kautta linjan uhrit ja rikoksentekijät on tyytyväisiä rikosten sovitteluprosessiin. Uhrit kokevat olevansa vähemmän peloissaan rikoksen johdosta, tuntevat vähemmän vihamielisyyttä rikoksentekijää kohtaan. Ja niin kuin täällä on jo parissa esityksessä käynyt ilmikin, niin oikeudenkäyntihän on aika kylmä ja kalsee menettely niin kuin sovitteluprosessiin verrattuna. Monet, erityisesti nuoret, jotka oikeudenkäynnissä ovat, niin kohtaavat siellä vain tämmöistä juridista jargonia ja eivät oikeastaan ymmärrä sen prosessin, virallisen prosessin läpikäytyä edes sitä, että mistähän tässä oli kysymys. Edelleen on tutkittua se, että uhrit kokevat rikoksentekijän anteeksi pyynnön merkittäväksi. Oikeussalissa siihen keskusteluun ei tämmöistä vaihetta kuulu, että pyydettäisiin anteeksi. Edelleen niin kuin vahingonkorvausten kannalta sovittelun lopputuloksena allekirjoitetuista sopimuksista pidetään hyvin kiinni. Uhrit pääsevät niin kuin tämmöiseen rahalliseen korvaukseen paremmin sitä kautta kuin tuomituista vahingonkorvauksista. Ja syyttäjien näkökulmasta tietysti sovittelu merkitsee myös tällaista selkeää säästöä. Resurssia on vähän, pitäisi suosia menettelyjä, missä ei kauheasti tulisi kuluja. Ja oikeudenkäynti on kallista ja vielä hidastakin, niin kuin täällä jo todettiin. No, tuosta vakavien rikosten sovittelusta sovittelulaissa, täällä jo
täällä jo Eloheimo puhui, mainitsi sitä, että laki ei sinänsä estä lain sanamuoto vakavien rikosten sovittelua, mutta kun katsotaan lainsäätäjän tahtoa, niin mun mielestä sieltä kyllä jonkunlainen esto löytyy, ja jos me niin kuin enenevässä määrin niin kuin mietitään vakavien rikosten sovittelua vaikka jälkisovittelun muodossa, niin kyllä se ehkä tarvitsisi pientä lainmuutosta sitten tässä kohti, koska lainvalmistelutöissä selvästi sanotaan, että mitä törkeämpi rikos, tai siellä niin kuin ajatellaan niin, että mitä törkeämpi rikos, niin sen vaikeampaa todennäköisesti epäillyn ja uhrin löytää yhteisymmärrystä se ristiriitatilanteen sovinnolliseksi ratkaisemiseksi. Ja kun me syyttäjät, tietysti kun me lakia noudatetaan ja lainsäätäjän tahtoa niin kuin kytätään, kun virkatoimia tehdään, niin kyllä tämä jotenkin niin kuin vaikuttaa siihen, että niihin vakaviin rikoksiin niitä ei ohjata kovin paljon sovitteluun. Ja tähän ehkä sisältyy sellainen ajatus myös, että niin kuin on ajateltu ehkä vähän virheellisestikin, että se sovittelu olisi aina niin kuin vaihtoehto sille rikosprosessille. Ja jos siitä lähtökohdasta ajatellaan, niin silloinhan tietysti suljetaan se pois, koska ajatellaan, että tämä juttu menee joka tapauksessa viralliseen prosessiin, että sovittelusta ei sitten ehkä ole tässä tilanteessa sellaista hyötyä, vaikka kiistattahan siitä olisi ainakin se hyöty rikosprosessiin, että sitten niistä vahingonkorvausasioista ehkä siellä ei niin paljon keskusteltaisi ja aikaa siihen kulutettaisi. Mutta tuokin on eduskunnan lakivaliokunnan mietinnöstä tuo toinen kohta, että siellä ajatellaan näin, että jos näitä laajamittaisesti soviteltaisiin törkeitä rikoksia, niin se vaikuttaisi haitallisesti rikosoikeudellisen järjestelmän uskottavuuteen. Ja tähänkin on kyllä sisäänrakennettuna se ajatus, että ne on jotenkin vaihtoehtoisia, tai jos ne olisivat. Ei ole mietitty sitä, että jos ne olisivatkin rinnakkaisia. Ja tuohan on ehdoton kielto laissa tuo, että alaikäiseen kohdistunutta rikosta ei voi ottaa soviteltavaksi. Tarkoitetaan seksuaalirikoksia. No tuo on siis sovittelulain näkökulma, ja sitä niin kuin syyttäjät pitkälti on soveltaneet. Mutta jos sitten mietitään niitä kokemuksia, joita nyt sitten Euroopassa ja meilläkin jonkun verran on jo kertynyt siitä tuomion jälkeisen vakavan rikoksen sovittelun hyödyistä, niin onhan nämä kaikki tavallaan havainnot, jotka myös samalla on tämän menettelyn tavoitteita, niin onhan ne positiivisia asioita myös syyttäjän näkökulmasta. No ensimmäinen havaintohan on se, että todennäköisesti tämmöinen jälkisovittelu vähentää rikosten uusimisriskiä. No sehän on myös syyttäjien tavoite koko toiminnassa, että ei tapaisi sitä asiakastaan kuin sen yhden ainoan kerran. Eli rikosoikeudellisen järjestelmähän on niin kuin sisäänrakennettuna se ajatus, että kun yhden kerran on tehnyt rikoksen, saanut siitä tuomion, parantunut vankilassa, niin sen jälkeen ei enää rikoksia tee. Eli tämä on niin kuin ihan yhteinen tavoite virallisessa prosessissa ja tällaisessa rikosten jälkisovittelussakin. No toinen havainto on tietysti se, että se lisää rikosten asianosaisten tyytyväisyyttä. Niin kuin just nähtiin äsken tuossa filminpätkässä ihan konkreettisesti, niin kiistattahan tässä molemmat osapuolet olivat tosi tyytyväisiä tämän keskustelun ja tämän menettelyn jälkeen. Eli se tavallaan se trauma saatiin purettua, mikä oli vuosikausia jatkunut, eli sitä teosta asti. No kolmas havainto on tietysti se, että mikä merkitys uhrin kohtaamisella sitten on tämän vankilassa olevan henkilön asenteisiin, käyttäytymiseen siellä, vastuunottamiseen teoissa on varmasti kiistatta hyvät silloin, kun tämä jälkisovittelu on onnistunut. Ja niin kuin tässä taas viittaan tuohon filmin pätkään, mikä katsottiin, niin sehän vähentää uudelleen traumatisoitumisen pelkoa. Eli ei tarvitse enää pelätä, että onko se moottoripyörä, joka vastaan ajaa, niin nyt se henkilö, joka minut otti kilveksi siinä ryöstön yhteydessä. Eli nämä kaikki on tietysti positiivisia pointteja kenen tahansa, myös oikeusviranomaisen mielestä. Mutta nyt kun ruvetaan miettimään sitä, että voisiko syyttäjällä olla roolia siinä, vaikka sen informaation antamisroolia siinä tuomion jälkeisessä sovittelussa, niin täytyy verrata tavallaan näitä työprosesseja. Eli ensin tätä sovittelua prosessina, miten se niin kuin asemoituu verrattuna siihen, mikä rooli syyttäjällä on ja mikä hänen työprosessinsa on. Ja tuomion jälkeinen sovittelu, sehän alkaa
tuomion antamisen jälkeen, vaikka siitä informoitaisikin. Tai näin mä oon ainakin ymmärtänyt, että meillä tässä pilottihankkeessa niin se on tapahtunut niin, että se on aina tuomion antamisen jälkeen. Se ei vaikuta tuomioon, se on täysin erillinen prosessi oikeuskäsittelyyn verrattuna. Sillä ei pyritä sopimukseen, vaan traumojen purkamiseen, kärsimyksen vähentämiseen. Ja se on enemmän semmoista uhrin ja hänen omaistensa tunteiden käsittelyä, tekijän vastuunottoa teon aiheuttamasta surusta. Eli nämähän on kaikki sellaisia, jos syyttäjän työhön verrataan, niin sellaisia, mitä mä sanon, kun syyttäjän työ on semmoista juridispainotteista koko ajan. Se on rikoslain ja rikosprosessin niin kuin osaamista ja tuntemista. Eli kaikki tämmöiset trauman purkamiset ja vastuunotto toisen surusta, niin ne on jotenkin vieraita syyttäjälle ihan koulutuksellisesti. Eli sen takia ehkä syyttäjillä voi olla semmoinen vähän kielteinen asenne siihen niin kuin prosessiin nähden. Ja sitten taas kun mietitään meidän syyttäjien roolia rikosjutun asianosaisina, niin mehän ollaan, meillä on tehtävät lakiin kirjattu. Meidän tehtävänä on huolehtia siitä yhteiskunnan puolesta, että rikosvastuu toteutuu. Se, joka on tehnyt rikoksen, joutuu siitä vastuuseen, saa ne sakot tai joutuu vankilaan. Sitten verrattuna tuohon Belgian systeemiin, kun mietitään informointivelvollisuutta, niin Suomessa syyttäjä ei ole tutkinnanjohtaja. Tekee kyllä yhteistyötä esitutkintaviranomaisten kanssa, mutta niin kuin esitutkinnan aikana niin kuin johto on muualla. No sitten seuraava työvaihe esitutkinnan loputtua syyttäjällä on syytteen nostaminen ja syytteen ajaminen oikeudenkäynnissä. Ja syyttäjällä on aika rankat vastuut siellä tuomioistuimen pääkäsittelyvaiheessa, eli päävastuu asian selvittämisestä, näyttö, juridisten kysymysten avaaminen, seuraamuskannanoton esittäminen kaikissa oikeusasteissa. Mutta sitten sen sijaan, kun se juttu on ohi oikeudenkäynnissä, syyttäjälle ei ole tehtäviä täällä täytäntöönpanovaiheessa, rangaistuksen täytäntöönpanossa. Eli syyttäjän tehtävät, niin kun, jos sitä tehtävää katsotaan prosessina, niin ne sijoittuu sinne, erityisesti sinne oikeudenkäyntivaiheeseen ja loppuu, kun tuomio on annettu. Eli jos näitä niin kun menettelyjä vertaa, kahta prosessia, sitä jälkisovitteluprosessia ja syyttäjän työprosessia, niin suurin ongelma minusta on tässä semmoinen kohtaamisongelma. Eli tavallaan kun mietitään, että jos syyttäjällä olisi vastuu informoida osapuolia, erityisesti uhripuolta, tästä mahdollisuudesta, niin Belgiassa se tapahtuu siis sillä tavalla, että jokaiseen virallisen kirjeeseen, joka lähtee prosessin alusta alkaen uhrille, lisätään esite ja informaatiota tästä asiasta. Mutta itse ajattelisin niin, että ehkä kaikista tehokkain tapa informoida asiasta voisi olla niin kuin face to face, eli siis henkilökohtaisesti sen kertominen, että tämmöinen prosessivaihtoehto on olemassa. Ja silloin siinä niin kuin valitettavasti syyttäjä putoaa pois näistä alkuvaiheista, koska syyttäjähän ei tapaa rikoksen osapuolia, ei puhuttele heitä live, ei sen enempää esitutkinnan kuin syyteharkinnan aikanakaan. Eli nämä rikoksen osapuolet on syyttäjälle pelkkiä nimiä paperissa ja kertomuksia paperissa siihen oikeudenkäyntiin asti. Sitten kun mennään sinne oikeussaliin, lampsitaan ensimmäisenä pääkäsittelypäivänä, se on se hetki, kun syyttäjä tapaa nämä ihmiset eka kerran. Ja oikeudenkäynnissä sitten tietysti sehän voi kestää vaikka kuukausi sotalla, varsinkin pitkään, jos on kyse vakavista rikoksista, henkirikoksista erityisesti. Siellä syyttäjä on aktiivinen niin kuin siinä omassa roolissaan, siinä näytön esittämisessä, juridisten ongelmien setvimisessä. Ei siellä esimerkiksi oikeudenkäyntitaukojen aikana, kahvitaukojen aikana tai muuten tule juteltua rikosten osapuolten kanssa. Eli se syyttäjän kommunikaatio niille ihmisille, se tapahtuu ihan siellä oikeussalikielellä, siellä saliyhteydessä. Eli ei tule tavallaan semmoista hetkeä tässä prosessin vaiheessa, että saisi esimerkiksi live keskustella ja markkinoida, että by the way, että on tämän virallisen aika kylmän kankeen prosessin rinnalla jotakin muutakin. Ja me melkein niin kuin, en tiedä mitä mieltä te olette, mutta musta tuntuu, että tämmöisen näin tärkeän asian informointi olisi ehkä hyvä tapahtua muutenkin kuin pelkillä esitteillä, jos ajatellaan sen tehoja. Eli näin ollen, mikä sitten voisi olla se taho, joka parhaiten, tai sanotaanko tuon parhaiten on tässä huono sana, luontevimmin ja tehokkaimmin
voisi informoida rikoksen osapuolia tästä jälkisovittelun mahdollisuudesta. Ja mä kävin läpi nyt, mietin tässä eri vaihtoehtoja. No miten ne olisi ne esitutkintaviranomaiset? Ne henkilöt, jotka ensin kohtaa siellä poliisiasemalla sen uhrin ja sen rikoksesta epäilyn, järjestää ne kuulustelut, kuulustelee ne henkilöt, puhuttelee niitä, on niiden kanssa tekemisissä ehkä päivät pääskytysten. Kävisikö siihen rooliin luontevasti mainita myös, kun varmasti puhutaan muutakin kuin sitä virallista asiaa, siihen epäiltyyn rikokseen liittyvää, niin tästä menettelystä. Miten sitten uhrin tukihenkilö? Erityisesti väkivaltarikoksissa, seksuaalirikoksissa, rikoksen uhreilla usein on tukihenkilöitä. Olisivatko he niin kuin oikea taho huolehtimaan siitä uhrin informoinnista? Ihan näin niin kuin suullisesti kertomalla, selvittämällä, mistä on kyse jälkisovittelussa. Entä sosiaaliviranomaiset tai rikosuhrien tukipalveluhenkilöt? Miten se taho? Voisiko se olla semmoinen luontevin taho kertomaan tästä? No, vakavissa rikoksissa on aina niin rikoksesta epäilyllä kuin rikoksen uhrillakin, tai sitten jos uhri on kuollut, niin hänen omaisillaan, niin asianajajat oikeudenkäynnissä tässä menettelyssä. Asianajajat määrätään henkilöille jo esitutkinnon aikana, ja he ovat niin kuin koko ajan tämän henkilön kanssa niin kuin henkilökohtaisesti tekemisissä sen prosessin loppuun saakka. Olisiko nämä sellainen taho, jotka voisivat luontevasti kertoa tästä menettelystä? No entä sitten tuomioistuin? Minun mielestä tuomarin rooliin ja tuomioistuimen rooliin se kuuluu vähän huonosti, vaikkakin tuomioistuin on se taho, joka kirjelmöi rikoksen osapuoliin nähden. Kun Belgiassa oli niin, että kaikissa virallisissa kirjeissä, mitä näille osapuolille lähtee, niin sinne liitetään tätä informaatiota. No meillähän osapuolille lähtee kirje tuomioistuimesta haasteet, liitteenä syyttäjän haastehakemus, vaatimukset. Eli tuomioistuin on se taho, joka kirjelmöi ja lähettää postia. En tiedä, miten suhtautuisivat, kun ovat niin riippumattomia siihen, että laittaisivat sinne myös esitteet tämmöisestä niin kuin virallismenettelyn rinnakkaisesta menettelystä. Ainakin kun tuomaria miettii, niin nykytuomarit ovat niin riippumattomia ja niin varovaisia siitä objektiivisuudestaan, että he varovat jopa, ovat hyvin tarkkoja esimerkiksi siitä, minkälaisia kysymyksiä he rikoksen osapuolille esittävät oikeudenkäynnissä. Eli siihen nähden voi olla, että tuomarit itse kokisivat, että se istuu heidän rooliinsa huonosti informoida niin kuin muista menettelyistä. En ole heidän kanssaan tästä keskustellut, mutta tämä tuli mieleen, kun mietin sitä viranomaisketjua, ketkä kaikki on tekemisissä näiden ihmisten kanssa. No vankilaviranomaisethan nyt on hirveän luonteva, mutta silloin niin kuin kuultiin, se informaatio tavoittaa tuomitut henkilöt, mutta ei sitä uhritahoa. Mä oon ymmärtänyt, että tässä pilottihankkeen aikanakin niin vaikeus on ollut nimenomaan siinä, kun ei ole saatu näitä uhrien yhteystietoja, eikä ole päästy niin kuin heille kertomaan. No miten sitten, miten sovitteluviranomaiset, miten heidän kytkeminen tällaiseen juttuun, joka on vasta tuomion jälkeen tulossa sovitteluun? Onko se niin kuin, olisiko siinä mahdollisuuksia niin kuin käytännössä junailla se? Mutta että nämä henkilö- tai tahovaihtoehdot tuli mieleen, kun jos nyt tämä hanke tästä jatkuu, niin kuin varmasti jatkuu, ja ehkä lakiinkin kirjataan, niin silloin pitää tarkasti miettiä myös tämä, että kenelle tulee luontevimmin se velvollisuus tähän informaation antamiseen, koska se kai tässä nyt on se avain- ja kulminaatiokysymys. Mutta tämä ei tarkoita sitä, kun en syyttäjää laittanut tähän listaan enää yhdeksi vaihtoehdoksi, että syyttäjät jotenkin olisi kielteisiä tälle asialle, vaan mietin ihan sitä käytännön työn kulkua, että mihin se niin kuin luontavasti ja tehokkaasti sopisi. Eli tässä kantani siihen, että miten syyttäjä voi kytkeä, voiko kytkeä. Kiitoksia. Kiitoksia.